oikein hyvää huomenta ja se olisi nyt sitten päivä 3. Edellinen päivä loppui aika yllättävän nopeasti kesken. Menin noin 2 aikoihin nukkumaan. Nyt kello on sellainen 9. Heräsin 30 sitten ja kohta pitäisi mennä tsekkaamaan aamupala. En tiedä, sieltä ei varmaan mitään ihmeellistä tule. Sen jälkeen lähdetään johonkin. Täällä taustalla on vähän meteliä. Tässä on erittäin valitettavaa. Isän vastuu on näin rantsuu myöhemmin. Ja jotain aika lailla perussettiä kohta puoliin. Parvekkeella rentoutumassa ruoan jälkeen vähän sen. Siis ei jumaleissa nyt oikeesti, se aamiaistarjoilu on iso. Siis nyt kun menin vähän aiemmin sinne, niin siellä oli ihan sairaan monta eri ruokalajia lisää, mutta eilen ei ollut. Sen takia tuota ruokottu nyt varmaan puolet enemmän, mutta ei monta ihmeellistä infoa taas nyt oo, että pöhellään taas ja lähdetään sitten kaupoille. Ja nyt tossa äsken sanoin poimeita syönnin ja tuon yhden nukkumisen jälkeen. Ollaan istuttu tässä järkkään sängyllä. Apaattisena katsottu omia ruutujamme. Minä muun muassa, kyllä tämä näkyy, näitä 3 sovellusta selaillut. Vaikkakin ulkona paistaa ihan hyvin aurinko. Tarkennus kesti muuten aika kauan. Oi meitä. Kello on tosiaan 30 kohta, että... Ei kai. Joo. Tämmöset täällä meidän wifi-maailmassa. Vapaan puolesta kävelyä jonkin sortin kauppakujaa pitkin ylöspäin. Tuonne jonnekin. Ei ole vielä aavistusta minne, mutta jotain hienoja kauppoja etsimme ja sellaista. Nähdä sitten, minne olemme ihme löytäneet. Rossi kipissä. Täytyy sitten tällainen paikallinen nurtu. Odan ajelemassa vähän tukkaa pois taas vaihteeksi. Ymmästä kertaa kuukauteen pariin. No joo, tuommoinen vähän. Sä taas selität sinne. Mm-hmm. No niin, tuollainen, en tiedä, vähän sekava, mutta tuon tukan saa niin kuin eri asentoihin ja näin, niin kyllä se siitä. Ihan hyväksi taas tulee, mutta kuitenkin tuollainen valmis tuotus. Jonkin näköisen Central Parkin pihalla. Päällään jonnekin päin. Taas nähdä minne. Parissa Marvutissa jälleen käyty järkitten ramppailui. Jatketaan taas jossain välissä. No niin, varmaan 3. tore kun käytiin. Ja vihdoin viimein onnisti. Nyt on miettänyt käydä katsomassa vähän paikallisia savattimenoja. Ja en minä sitten tiedä, teemmekö enää loppuillalla yhtäkäs mitään, joten tästä tämän päivän kostista voi tulla suhteellisen lyhyt. Ainut, että jos minä nyt sitten tarpeen tätä tuotteita täällä testailemaan, niin siinä sitten tuo noita minuutteja kyllä aika hyvin, mutta se on nähdä, enkä minä tänään vai jokin toinen päivä. Tein siis kyllä ainakin yksi mieltä tänään noista. No ja tuosta muovipussista murehditaan sitten myöhemmin. Sorry. Joo. Ei haittaa. No joo, täytyyhän sitä välillä iltarannassakin jotakin syödä ja juoda sen seurassa. Missä sun kuppis on siellä? Minttuteetä. No niin, tulepahan nyt sitten ainakin syötyä. Tällä rannalla ei elämistä voi välttää kyllä niinku mitenkään. Välillä täällä pyörii koiria, välillä jotain kulkuvissa tai ei-omistuksissa ihan sama silti. Musiikkilaatu. Vanhahtava musiikkisivistys täällä on välillä vähän päin mäntyä, mutta kuunneltavaa välillä. Ei vaan voi olla totta. Äsken nämä 3 pentua oli tossa päällekkäin. Ihan on pieniä lukuisia. 4. takana kuulemma. Where? Ah, siellä on 4. pieni. Tossa on todennäköisesti niitä emo. Joo, ei sitä kiinnostanutta yhtä. Siinä on niitä safkat ja ihana värisiin. Tuosta sijoitusspa-putiikista tänään löytyy herba shampoota. Jaahas. Mä otan vastaan lippulappusia, kiitoksia. Tää on korkeimmista tää. Siellä on jotkut menossa joo. Tossa on tossa on se skariini. Yrittää olla ihan kuuleena, ettei se täs mitään hätää. Tää on musa täällä pihalla. Tultiin siis justiinsa kämpillä, kun parvekkeita tuolla on ihan hirveän monta. Mä otan tuolla suunnassa vielä joku 4 ehkä. Ja sitten tietenkin alakerta ja muutama muu kerros. Mutta nämä musiikit tässä nyt lähinnä oli se pääpointti.
Hyvää sapattia kaikille. Järvetä, että päivät ja lopetusklipit on vierivät, kuluvat todella hirveän nopeaseen tahtiin. Nyt on aika. Kello on nyt noin varttivallaan 10:09 jälkeen hotellille. Niin laittaa päivä 3 pakettiin ja jatkaa tätä sarjaa sitten huomispäivässä, eli päivänä 4. Kiitoksia näistä liikeen puolikkaasta lomasta. Ja on se.